Tapahtuuko siellä oikeasti siellä jää? Tehdäänkö siellä hommia? Tämä on, jos ei ole luistelua, niin ei ole elämää. Näin karikoidusti sanoo. Seisooko ne jollakin määrätyillä paikoilla, harjoittelee ylivoimaa tai jotakin viisikon lähtöä. Ja sitä kautta valmentaja niin ajattelee, että kun nämä asiat opetetaan, meillä on hyvä ylivoima ja syyllys, niin sitten me voitetaan pelejä.